Sitten siirrytään kohtaan 11, valitaan puolueen puheenjohtaja. Järjestyssäännön mukaisesti vaalivaliokunta ei tee esitystä puolueen puheenjohtajasta ja asia käsitellään suoraan salissa. Puheenjohtajaehdokkaaksi on asetettu Sanna Marin. Kuten aiemmin tänään päätimme, niin ehdokas saa käyttää 10 minuutin esittäytymispuheenvuoron. Ole hyvä, Sanna. Arvoisat puoluekokousedustajat, hyvät toverit, bästa kamrater. Ajattelin käyttää tämän tilaisuuden hyväkseni, kiittääkseni eri ihmisiä, jotka mielestäni ansaitsevat kiitoksen siitä työstä, mitä he ovat tehneet kuluvina vuosina sosiaalidemokraattisessa liikkeessä. Ensimmäinen asia, jonka haluan nostaa esille, on se poikkeuksellisen innostava ja eteenpäin katsova työ, jota tällä puoluekokouskaudella ollaan tehty. Yhdessä laajasti meidän kentän, puoluejohdon, eduskuntaryhmän, piirien toimijoiden, puoluehallituksen kanssa. Mä olen itse liittynyt puolueeseen vuonna 2007 ja ajatuksena silloin on ollut tietenkin se, että mä haluan päästä vaikuttamaan asioihin, muuttamaan maailmaa ja tekemään yhteiskunnasta paremman paikan ihan jokaiselle meistä. Ja mä olen silloin ajatellut, että nyt kun lähden mukaan, pääsen muotoilemaan niitä tavoitteita, joita puolueessa yhdessä asetetaan ja asettamaan sitä suuntaa, jota kohti me halutaan yhdessä kulkea. Ja tällä kuluvalla puoluekokouskaudella sosiaalidemokraattien ohjelmatyö on ollut aivan poikkeuksellista. Se on ollut innostavaa, se on ollut eteenpäin katsovaa, se on ollut sellaista tulevaisuustyötä, mitä minä lähdin tekemään, kun liityin puolueeseen vuonna 2007. Mä uskon, että mä puhun aika monen oman ikäiseni ja itseäni nuoremman sosiaalidemokraatin näkökulmasta ja puolesta, kun sanon, että tämä työ on ollut juuri sellaista, mitä tämä liike on pitkään kaivannut. Työtä on tehty laajasti puolueen kentällä. Me avattiin työryhmähaku varmasti ensimmäistä kertaa, ainakin kovin pitkään aikaan, avoimeksi niin, että jokainen puolueen jäsen pystyi näihin työryhmiin hakemaan ja näitä hakemuksia tuli ihan valtava määrä. Ja lopulta taisi olla yli 450 ihmistä meidän työryhmissä lähti muotoilemaan puolueen tavoitteita, eduskuntavaaliohjelmaa ja sitten myös poliittista ohjelmaa. Ja mielestäni tässä isoja kiitoksia ansaitsee tietenkin niin puoluesihteeri Antto Rönholm, puheenjohtaja Antti Rinne, mutta myös silloinen poliittisen valmistelun päällikkö Mikko Koskinen, jonka sitten varastin itselleni mukaan liikenne- ja viestintäministeriöön, kun aloitin siellä ministerinä, otin hänet valtiosihteeriksi ja nykyisin Mikko toimii valtioneuvoston kansliassa valtiosihteerinä. Ja tätä työtä on sitten jatkanut Joona Räsänen poliittisen valmistelun puolella puoluetoimistolla, ja he ovat tehneet myös isoa työtä siinä, että miten tätä työryhmätyötä on kehitetty ja miten ihmiset on saatu aidosti osallistavalla tavalla mukaan tähän tekemiseen. Ja se vahvuus tulee siitä, että me tehdään yhdessä. Se ei tule vain niistä asioista, vaan se tulee siitä, että me ollaan poikkeuksellisella tavalla onnistuttu saamaan meidän kentän osaaminen, ihmisten osaaminen käyttöön. Meillä on puoluetoimijoita niin järjestöpuolelta, yksityiseltä sektorilta, julkiselta sektorilta, on eri-ikäisiä, nuoria, vanhempia sosiaalidemokraatteja, hyvin monenlaisista elämäntilanteista tulevia ihmisiä, jotka ovat osallistuneet tähän työhön palolla, intohimolla, tuomalla ne omat ajatuksensa, näkemyksensä ja näkökulmansa tähän työhön. Ja tästä yhteisestä työstä, siitä on syntynyt jotain ainutlaatuista. Ja tämä on ollut syy, minkä takia me ollaan voitettu 2019 eduskuntavaalit. Koko se vaalikevät keskusteltiin sosiaalidemokraattien tavoitteista. Sosiaalidemokraattien asettamasta agendasta muut puolueet haastoivat meitä, koska me uskalsimme ottaa suunnan, muodostaa linjan. Me seisottiin meidän tavoitteiden takana, eikä heiluttu, vaikka haastamista tehtiin.
Ja tämä on yksi keskeinen syy, minkä takia minun mielestäni me nousimme vaalien voittajaksi ja pääministeripuolueeksi. Ja tästä työstä haluan kiittää ihan jokaista teitä, koska tämä on ollut monella tavalla hyvin ainutlaatuista, innostavaa, uskomattoman upeaa työtä, mitä me ollaan tehty. Ja tätä työtä pitää tulevalla puoluekokouskaudella jatkaa. Hyvät toverit, mä haluan antaa erityisen kiitoksen Antti Rinteelle, meidän puolueen väistyvälle puheenjohtajalle, joka on omalla työllänsä uudistanut puoluetta 6 vuoden ajan. Ja Antti, 6 vuoden ajan mä olen saanut kulkea sun rinnalla puolueen varapuheenjohtajana. Ensin 2014 puoluekokouksen jälkeen puolueen toisena varapuheenjohtajana ja sitten 2017 puolueen ensimmäisenä varapuheenjohtajana. Ja mä olen seurannut vierestä sun työskentelyä ja voin kyllä sanoa, että mä en tunne ketään niin ahkeraa ihmistä kuin sinä. Sä olet kiertänyt väsymättä meidän kenttää. Tehnyt 17-tuntisia päiviä. Pääministerinäkin sä olit niin monessa paikassa yhden päivän aikana. Ja sun intohimo oli selvästi se, että sä halusit kohdata ihmisiä, keskustella heidän kanssa, ottaa kaikki puolueen jäsenet mukaan tähän työhön. Sä sanoit silloin 2014 ja toistit sen viestin 2017 puoluekokouksessa, että sä haluat johtaa joukkuetta. Ja mun mielestä se on näkynyt. Se, että porukalla tehdään. Se on ollut sinun asiasi ja se on näkynyt kaikessa, mitä sä oot tehnyt. Ja mä haluan kiittää sua siitä pyyteettömästä työstä puolueen eteen, jota olet tehnyt. Ja on ollut kunnia olla sun rinnalla tämän työn aikana. Sun johdolla ollaan viety läpi 2 eduskuntavaalit, 2 eurovaalit, kuntavaalit ja presidentinvaalit. Paljon on tapahtunut puoluekokouskausien aikana ja kyllä mä sanon, että iso kiitos myös siitä ohjelmatyön uudistamisesta ja tästä visiotyön uudistamisesta on sun ansiotasi. Ja mä uskon, että tämä koko sali ja viereinenkin sali jakaa sen tunteen, kun sanon, että kiitos Antti, sä olet tehnyt meidän eteen tosi paljon. Mä haluan myös kiittää muuta puolueen johtoa. Puoluesihteeri Antonia tuossa aikaisemmin jo kiitinkin tämän ohjelmatyön osalta, mutta myös muuten Antto on ollut meille valtava voimavara ja uudistanut puoluetta kuluvien vuosien aikana. Myös varapuheenjohtaja Ville Skinnari ja sittemmin poismennyt Maarit Feldt-Ranta ovat olleet osa tätä yhteistä joukkuetta. Sirpa puoluevaltuuston puheenjohtajana on tuonut kentän ääntä esille puoluejohdon yhteisissä tapaamisissa ja kokouksissa. Ja tietenkin koko meidän puoluehallitus, joka on käsitellyt tähänkin puoluekokoukseen uskomattoman määrä aloitteita ja ohjelmia ja tekstiä, ansaitsee ison kiitoksen siitä työstä, mitä ollaan kuluvien vuosien aikana tehty. Tämän puoluekokouskauden aikana on myös tapahtunut erittäin hankala tilanne ja valitettava tilanne, kun Antti sairastui silloin joulukuussa 2018 ja se aiheutti tietenkin puolueessa murhetta ja huolta Antin voinnista ja tilasta, mutta myös tietenkin tulevista vaaleista ja siitä, että miten vaaleissa pärjätään, kun ei ollut varmuutta ja selvyyttä, että pääseekö meidän puheenjohtaja johtamaan meidät vaaleihin. Ja mä voin rehellisesti sanoa, että tänä aikana meidän puoluejohdon porukka hitsautui yhteen. Me oltiin erittäin vaikeassa tilanteessa, erittäin vaikeassa paikassa. Puolueen ensimmäisenä varapuheenjohtajana jouduin ottamaan siinä tilanteessa johtoroolia, mutta mä en tehnyt sitä yksin. Siinä rinnalla oli koko meidän joukkue. Ville Skinnari, luottopakki. Villeen pystyi aina luottaa tilanteessa kuin tilanteessa. Sirpa, yhtä lailla. Ei ollut sellaista hetkeä, kun kysyi, että voitko hoitaa tämän tai voitko tehdä tämän, niin aina asiat hoituivat. Aina käytiin edustamassa puoluetta paneeleissa, tehtiin tilaa kalentereihin ja aikatauluihin. Ja yhtenä joukkueena, niin puoluesihteerin, puolueen varapuheenjohtajien, puoluevaltuuston puheenjohtajan kanssa, eduskuntaryhmän johdon kanssa, tehtiin työtä ja me selvittiin keväästä ja voitettiin vaalit. Se joukkuehenki ja se yhteen hitsautuminen on jotakin sellaista, mitä mä haluan nähdä myös tulevalla puoluekokouskaudella. Mä uskon, että ketä ikinä varapuheenjohtajiksi valitaan ja puoluevaltuuston puheenjohtoon
puheenjohtajaksi valitaan tai muille vastuullisille paikoille puoluehallitukseen, niin tärkeää on se, että aidosti syntyy joukkuehenki ja yhdessä tekemisen henki, koska me ollaan tässä yhdessä. Tämä ei ole yhden miehen, tämä ei ole yhden naisen, tämä ei ole yhdenkään yksittäisen henkilön koitos, vaan tämä on meidän yhteinen koitoksemme. Ja me pärjätään vaan, kun me toimitaan yhdessä. Ja viimeinen taho, voisin kiittää niin monia muitakin, mutta viimeinen taho, ketä haluan kiittää, on kentän toimijat, erityisesti Tampereella ja Pirkanmaalla, koska nämä on ne henkilöt, jotka uskalsivat antaa aikoinaan nuorelle sosiaalidemokraatille aivan poikkeuksellista luottamusta kuntatasolla ja piiritasolla, kun oli vielä tuntematon ja ei ollut kokemustakaan sillä tavalla kuin nykyisin on. Mut valittiin Tampereen kaupunginvaltuuston puheenjohtajaksi vuonna 2012 vaalien jälkeen ja aloitin 2013 kaupunginvaltuuston puheenjohtajana ensimmäisen kauden valtuutettuna. Mä olin toiminut kaupungin luottamistehtävissä muuten, mutta silloin mut valittiin vasta ensimmäisen kerran kaupunginvaltuuston jäseneksi ja Tampereen sosiaalidemokraatit päättivät, että he nostavat nuoren 27-vuotiaan ensimmäisen kauden valtuutetun valtuuston johtoon. Ja se oli aivan uskomaton luottamuksen osoitus. Ja se on kantanut pitkälle. Ja sitä luottamusta ja tukea mä olen saanut koko tämän matkan ajan. Myös Pirkanmaan sosiaalidemokraatit asettivat ehdolle 2014 puoluekokouksessa puolueen varapuheenjohtajaksi. Enkä silloin itse edes osannut ajatella, että siihen tehtävään pyrkisin, mutta silloin tuli pyyntöjä eri puolilta kenttää ja päätin sitä tehtävää lähteä siihen pyrkimään ja kokeilemaan, että olisiko kannatusta. Ja mä sanon, että se kentältä saatu tuki omasta piiristä, omasta kotikaupungista on ollut ihan avainasemassa siinä, että on päässyt vaikuttamaan, on päässyt toimimaan ja on päässyt eri paikkoihin yhteiskunnassa hyvin vaatimattomista taustasta tulevana ihmisenä. Ja nyt meillä on edessä kuntavaalit. Ensi keväänä kuntavaalit 21. Ja siellä kasvaa nyt ne tulevat päättäjät, ne tulevat sukupolvet, jotka lähtevät vaikuttamaan oman kotikaupunkinsa ja kotikuntansa asioihin. Jotka haluavat muuttaa maailmaa, jotka haluavat vaikuttaa, jotka haluavat toimia. Ja meidän tehtävä, arvoisat toverit, on osoittaa näille ihmisille luottamusta. Tukea heitä, viedä heitä eteenpäin. Antaa heille uskoa, valaa heihin uskoa, että maailmaa voidaan muuttaa. Tarvitaan vain rohkeita ihmisiä. Seuraavalla puoluekokouskaudella mä haluan jatkaa sitä työtä, mitä Antin johdolla on tehty. Viedä puoluetta eteenpäin rohkeana, tulevaisuuteen katsovana liikkeenä, joka muuttaa maailmaa, joka tekee asiat yhdessä, joukkueena, osallistavasti. Se on ollut meidän vahvuus ja se on meidän vahvuus huomenakin. Joten yhdessä eteenpäin, yhtenä joukkueena. Hyvät toverit, kiitos. Tack. Kiitos Sanna. Sitten on kannatuspuheenvuorojen vuoro. Eli ensimmäisen puheenvuoron pitää Pekka Salmi Pirkanmaa ja valmistautuu Emilia Kangaskolkka Savo-Karjala. Pekka, ole hyvä.